Reinin liha on käsityötä ja räätälöintiä vaaliva helsinkiläinen lihayhtiö ison Kespron kainalossa, eli haluamme palvella asiakkaita nimenomaan liha-asiantuntijoita. Reinin lihalla on varmistettua vastuullisuutta, eli me varmistetaan tuotteiden alkuperä, tehdään tuottajien kanssa sopimukset ja pystytään jäljittämään sitten kaikki liha alkuperään asti. No yksi tärkeimmistä on tietysti kotimainen karitsa, missä me ollaan markkinajohtaja ja me ollaan tosi hyviä siinä. Meille tulee tavara ruhoina useimmit teurastamoilta. Sitten tietysti naudassa meille tulee nauta ruhoina, siinä se on meidän suurin tuoteryhmä, kotimainen riista ja ehkä hännänhuippuna, mutta kaikista parhaimpana mahtavimpana tarinana tämä mallasporsas, mikä on tarina suoraan tilalta teurastamon kautta meille ja siinä me vaalitaan ihan oikeasti koko arvoketju. Tuotamme Kaartilan mallaspossua ja mallaspossulla on tärkeintä eläinten hyvinvointi. Se lähtee ihan sitä porsaan syntymästä asti. Sitten ne siirtyy sieltä porsitustilalta yhtenä tuttuna ryhmänä Kaartilan tilalle, jossa taas annetaan enemmän kasvutilaa ja niillä on siellä puuhastelua karsinoissa, eikä pyritä mihinkään maksimaaliseen lihan kasvuun. Tärkeintä on nimenomaan se rasvan laatu. Reinilihaa ollaan käytetty kyllä ihan alusta asti ja nyt varsinkin kun Reini on aloittanut tämän mallaspossu-yhteistyön, mikä on meilläkin ollut itse asiassa alusta lähtien. Me käytiin silloin kun Finieveliä oltiin avaamassa, niin nimenomaan käytiin mallaspossutilalla vierailemassa ja ihmettelemässä heidän toimintaa ja tykästyttiin laatuun ja nyt kun sitä saa Reinin kautta, niin aina parempi meille. Mä oon henkilökohtaisesti aloittanut Reinin lihan kanssa työskentelyn 20 vuotta sitten, eli silloin kun mä oon aloittanut myöskin ravintoloitsemiseen ja nimenomaan tykästyin alusta pitäen siihen, että on henkilökohtainen luotettava palvelu ja huippuluokan raaka-aineet, niin mistä siinä ei voisi tykätä. Reinin liha on aivan unelma yhteistyökumppani tuomaan lihan laatua esille. No me kannustetaan ihmisiä syömään vähemmän lihaa ja sitä kautta parempaa lihaa. Tämä sopii meidän ideologiaan parhaiten. Me tehdään tätä hommaa sydämellä. Me emme ole geneerinen lihatalo, vaan me ollaan ihan oikein Reinin liha.